Yrityksemme on perustettu vuonna 2021 korona-ajan ensimmäisen aallon jälkeen. Päätoimialana on rakennus- ja saneerauspalvelut. Yleiseen taantumaan taloustilanteeseen perustetun yrityksen ensimmäisen vuoden tavoitteena oli työllistää täysipäiväisesti toinen yrittäjistä ja yltää 100 000 euron liikevaihtoon tehden nollatuloksen. Hiukan pieleen meni, arvio siis, liikevaihdon ollessa 374 000 euroa ja tulostakin reilut parikymppiä. Toisena toimivuotenamme yrityksemme kasvoi ja pystyi työllistämään lisäksemme 2 työntekijää. Kasvukipuja ja oppirahojakin makseltiin tällä tilikaudella. Vuonna 2022 tapahtuma-ala tuli mukaan kuvioihin vahvasti. Suuren taloudellisen riskin saattelemana tuotimme festariviikonlopun Taivalsaarelle. Tämän jälkeen saimme tapahtumapuolella loistavia kumppanuuksia, jotka kantavat ja kasvavat tänäkin päivänä. 3. toimivuotemme sujui edellisen kaltaisesti. Toimintatapoja teroitettiin ja investoitiin työkaluihin, kalustoon ja ammattitaitoiseen henkilökuntaan. Kuluvana vuonna olemme työllistäneet lisäksemme 4 työntekijää täysipäiväisesti. Olemme luoneet elämyksiä asiakkaillemme rakennusalalla ja tapahtumien parissa. Muun muassa Lappeenranta Metal Night myi kisapuiston täyteen huhtikuussa. Tämän saattelemana yrityksemme Millilleen Oy on sen parhaassa vedossa sen historiassa. Vajaan 800 000 euron liikevaihdolla teemme tulosta, jolla pystymme sijoittamaan merkittävästi yrityksemme tulevaisuuteen.